MTV-palvelu Putous. Jakso 8. Putous. Kesto 1 tunti 7 min. Kausi 12. 8. Finaali. Kaikkien aikojen finaali on kauden jännittävän päätösjakson aika. Näemme kauden viimeiset sarjapudottajat ja viimein selviää, kuka kruunataan vuoden ketsihahmo kilpailun voittajaksi. Suoran lähetyksen juontaa tietenkin rakastettu Roope Salminen. Kello 12.30. MTV-palvelu. Muista katsoa ja nauti viimeinen jakso. MTV-palvelussa. Katsottavissa myös ulkomailla.